se oli kuoleman peli, että häviö kotiin ja voitto oli jatkepäin. Olihan se aika hullu matsi, kun halli oli täynnä ja Vancouverissa kuitenkin pelattiin. Niin. Voitiin aloituksia aika 100-0 ja saatiin hyvä hyökkäyspeli siitä. Ja... Sitten kiekko viivaa ja Jokiharju aika moisen lepako heitti maalin. Se ei ihan kauhea kova kuti ollut. Sitten semmoinen riparitilanne ja läheltä ylös koitti vaan laukoon. Niin. Ja olihan se aikamoinen fiilis sitten sen jälkeen. Miltä tuntuu ratkaista vähän 1,5 minuuttia ennen loppuun maailmanmestaruus? Ihan huikee. Kiitos, tässä oli Kaapo Kakko. Kala Suomi! Tykkää jaksosta ja tilaa Liiga Läpimurto YouTube-kanava ja saat aina ensimmäisten joukossa tiedon uudesta jaksosta. Tässä jaksossa palataan ajassa taaksepäin ja muistellaan Suomen maailmanmestaruusjuhliin päättyneitä Vancouverissa pelattuja alle 20-vuotiaiden MM-kisoja. Näemme myös ennen julkaisematonta materiaalia, joten ota mukava asento ja hyppää mukaan kultatunnelmiin. No meillä oli aika hyvä nippu silloin ja oli tosi hyvä meininki muutenkin joukkueessa. Tosi positiivisia muistoja siltä turnaukselta on jäänyt kyllä. Hyvä joukko oli kasassa, tietty Kanadassa pelattiin. Mun mielestä taisi olla, että oli ensimmäinen MM-kulta, U20-kulta Suomelle. Oli Pohjois-Amerikassa pelattiin kisat. Tommosia juttuja tietty. Ainahan tommoset MM-kisat, missä ollaan sama joukkojen kanssa muutama viikkokin yhdessä. Ja hienoja juttuja ne on aina, aika yhdessä ollaan ja kovia pelejä pääsee pelaamaan, niin aina hienoja muistoja kyllä. Päävalmentaja Jussi Ahokkaan nimeämästä kisajoukkueesta löytyi paljon kokeneita pelaajia. Yli 20 pelaajan ryhmässä oli mukana myös 3 alaikäistä häkkipäätä, jotka lunastivat paikkansa pelaavasta kokoonpanosta. Konkariosasto otti nuoremmat pelaajat hyvin vastaan ja joukkuehenki tiivistyi nopeasti. Tosi hyvin otti vanhemmat meidät mukaan, että sekin näyttää siitä kuin hyvin jätkin meillä oli silloin, että ihan vanhemmat jätkät tuli juttelemaan ekoina päivinä ja muutenkin otti mukaan, jos lähdettiin johonkin kaupoille kattelemaan tai kahville, niin tosi hyvä joukkuehenki meillä oli silloin. Just Lundell ja Heinola, Häkkipäiti, minä ja nuoremmina päästiin pelaamaan silloin ja päästiin aika paljonkin mun mielestä kaikki me pelaamaan. Tietty, se oli hieno kunnianosoitus, että silloin jo pystyi niin kuin noi kisat pelaamaan ja meillä oli muutenkin oli kyllä tosi hyvä joukkue, että just saatiin Tolvanen ja Vaakanainen. Noit niinku silloin vanhimpia pelaajia, mitä noissa kisoissa saa pelata. Ja tosi laadukas joukkue oli tietty, sit joukkuehenki noissa kisoissa, niin se nyt on ihan tosi tärkeä juttu, että jos noita pelejä haluaa voittaa. Ja mun mielestä se oli semmonen joukkue kyllä, että pelattiin niinku joukkueelle ja ei siinä niinku paljon omia maaleja tai pistejä mietitty. Hyvä joukkue ja hyvä joukkuehenki, niin se voi sit tuottaa tommosia tuloksia. Kyllä mä muistan niinku siitä reissusta. Se, että ei ihan hirveän monta kertaa tullut semmoista joukkoa, joka olisi niin nopeasti ja lyhyessä ajassa, niin pystynyt niin kuin olemaan niin yhtenäinen ja hyvä henkisen joukko. Se on varmasti se mitä just sieltäkin niin kuin kaipaa. Että se oli niin hieno joukko ja paljon erilaisia ihmisiä ja ikäisiä ja silti oltiin niin kuin hyvin yhtenäinen joukko, niin se oli mun mielestä hieno juttu. Ja sitten tietty varmasti iso juttu niissä kisoissa oli, että vähän peli haki vielä alkusarjassa, mutta turnaus alkoi Ruotsiin vastaan ja muistan, että se oli tosi tasainen peli, mut kova vastus heti alkuun ja taidettiin hävitä, olisiko ollut 3-1 tai jotain tuommoista. Sitten sen jälkeen meillä oli Kazakstani ja Slovakia vastaan, että siinä voitettiin ne molemmat. Ja sitten oli alkusarjan viimeinen ottelu USA vastaan. Ja USA vastaan oltiin mun mielestä aika jaloissa alkusarjassa, että hävittiin sekin joku, olisiko yksi maali saatiin tehty joku 4-1 tai enemmänkin vielä. Et ihan hyvä alkusarja, mutta pari tappio siinä. Puolivälierässä Suomea vastaan luisteli isäntämaa Kanada. Se oli kuoleman peli, että häviö kotiin ja voitto oli jatkepäin. Olihan se aika hullu matsi, kun halli oli täynnä ja Vancouverissa kuitenkin pelattiin. Niin se, että voittaa Kanadan puolivälierässä siinä, niin se on aika kova teko. No meillä oli aika hyvä usko koko ajan ja varsinkin se Kanada-peli, kun voitettiin se jatkoajalle. Se oli varmaan turnauksen kovin peli, voisin sanoa. Että
Että olihan se, ja siinä oli kaiken näköistä, että Kanadan pojalla oli aika hyvä paikka, mutta mailla meni poikki, että sillä oli vähän onneakin meillä. Mutta. Utusen maali päästi jatkoon ja se oli aika hieno fiilis kyllä. Tietysti tässä nyt varmuuden valta vielä kaksi peliä ja tietty, että totta kai ollaan lähempää kultaa ja voittoa heti. Ja. Sen jälkeen oli semmoinen fiilis, että nyt meillä on mahdollisuudet ihan mihin vaan. Ja siitä vielä usko kasvo meillä pelaajilla. Sitten välierässä Sveitsi tuli vastaan yllättäen ja porukkaan. Ja Sveitsi oli kaatanut Ruotsia ja päästiin Sveitsi vastaan pelaaja. Mun mielestä pelattiin tosi hyvin, että ei annettu niille mitään saumoja siinä aika tyly oltiin. Ja sillä tavalla ehkä vähän helposti päästiin niin kuin finaaliin siitä, että ei aika suuri lukemin voitettiin. Ja nämä on ne pelit, mitkä merkitsee, että en mä tiedä, nyt on hyvä paikka näyttää koko Suomen. MM-finaali Yhdysvaltoja vastaan oli edessä heti seuraavana päivänä. Sitten vika peli taas USA vastaan. Revanssi mielessä. Halli oli aika täynnä. En tiedä, kummalla puolella fanit oli, että kun Kanadassa pelattiin, niin oliko sitten vähän, ei ainakaan USA-alto juttu voittu. Tiukka peli sekin ja tietty itsekin nyt aika hyvin lopun muistan. Ja tiukka peli alkuun johdettiin ja sitten hetken aikaa tasoisi. Viime hetken maalilla voitettiin. Voitiin aloituksen aika 100-0 ja saatiin hyvä hyökkäyspeli siitä. Ja meidän ketju Lundeli, Tolvanen, minä oltiin oltu jäällä ja hyökkäyspäässä pidettiin kiekkoa ja sitten kiekko viivaa ja Jokiharju Moisen Lepako heitti maalille, se ei ihan kauhea kova kuti ollut, mutta jotenkin sattui pomppi sitten siihen. Sitten semmoinen riparitilanne ja sitten saatiin maali tehtyä ja olihan se aikamoinen fiilis sitten sen jälkeen. Läheltä ylös koitti vaan laukoon, niin sattui silloin menee ja tietty iso maali ja hyvä, että riitti voitto silloin. Ja sitten katseltiin kelloa ja siellä oli vähän yli minuutti jäljellä. Ja kyllä se oli aika hieno kokemus ja hyvin muistoja, varsinkin sitä loppuhetkistä kanssa. Ratkaisumaalin tehnyt Kaapo Kakko joutui välittömästi finaalin jälkeen kovaan mediamyllerrykseen. No muistan sen, että silloin oli kyllä näitä median kimppua heti laitettiin. Itsekin oli iso maali tullut tehtyä, niin siitä piti jotain pystyä silloin puhumaan. Ja ei siinä muuten sit aika mun mielestä tavallisesti juhlat, ei siellä mitään sen isommin sählätty. No ehkä näihin aikoihin niin silloin päästiin vielä niinku sitten kaupungillekin ehkä vähän juhlimaan, että nykyään ei varmaan sitä, tai tällä hetkellä ei sitä saisi tehdä. Mutta ei silleen mitään ihan ylitse pääsemätöntä ehkä silloin käynyt. Aika mun mielestä ehkä tavalliset juhlat, miten noit nyt ennenkin on juhlit. Kaapo Kakko tässä 3-2 päättyneessä Vancouverin illassa. Miltä tuntuu ratkaista minun vähän puolitoista minuuttia ennen loppuun maailmanmestaruus? Ihan huikee. Ainoastaan ihan huikeeta vai? No, tällä hetkellä ei jotain muuta sanoa. On tää hieno. Kiitos, tässä oli Kaapo Kakko. Kava Suomi! Kanadassa saavutettu maailmanmestaruus oli iso hetki jokaiselle pelaajalle, mutta mikä oli sen merkitys nuorten pelaajien uralle? Kyllä mä sanoin, että aika iso merkitys on ollut. Et mä muistan, siinä oli se mun eka liigakaus alla ja oli lähtenyt hyvin käyntiin ja muutenkin oli hyvä meininki silloin, mutta sitten kuitenkin, että sain noin ison roolin tuosta joukkueesta, niin pakko sanoa, että toi jo se
aukas kyllä rohkeasti laittoi mut ja sitten sain pelata paljon ja ansaitsi sitten sen paikan siinä ja sitten se lähti siitä rullaamaan. Et. Joseltakin valmentajalta niin aika silleen rohkea veto. Kyllä nyt sanoin, että me kaikki meistä oli antanut ihan hyviä näyttöjä sitten liigassa ja samalla kaudella, mutta silleen, että iso rooli heti uskalsi meidät laittaa. Ja mun mielestä me kaikki nyt ihan hyvin vastattiin sit niinku odotuksiin ja pelattiin ihan hyvin. Et tietty siinä olisi voinut sit mediasta ja muutenkin suomalaiset kuitenkin aika seuratut kisat silloinkin aina on, että olisi voinut tulla vähän palautetta, mutta hyvä, että uskalsi laittaa. Mun mielestä me kyllä käytettiin oma paikkamme ihan hyvin ja tietty siinä on sitten joku aina silloin 99-ikäinen jäi kisoista pois, että siinä on aina pieni sillä tavalla riski, että saisi vähän jonkun kokeneemaan ja ehkä pelaamaan, mutta hienoa, että silloin uskalsi ja itsekin pääsi ekat U20-kisat pelaamaan. Varmaan yksi isoimpi juttu, mitä on saavuttanut. Kuitenkin, että en ole ikinä voittanut aiemmin mitään muuta ja vieläkään mitään muuta. Ja kuitenkin U20-kisat ja vielä Kanadassa ja voittaa, niin se on todella iso juttu. Ja sitten tietysti niin kuin henkilökohtaisesti pelasin ekat MM-kisat silloin ja ei ollut aiemmin kokemusta niistä, niin sekin oli niin kuin iso merkkipaalu itselle, että siitä on jäänyt paljon hyviä muistoja. Että semmoinen ehkä aukesi silmät, että nyt on oikeasti aika hyvät mahdollisuudet pärjätä, että siellä oli hyviä kärkivarauksia silloin jo mukana. Itselle ei mitään varausta tai muuta ollut silloin, että se oli just se vuosi ja aika hyvään kohtaan tuli niin kuin onnistumiset ja ennen kaikkea se voitto just siellä. Et siinä varmaan niin kuin nimi jäi mieleen ja tietty myös sit niin kuin itseluottamuksella aika iso homma. Sitten kun tuli takaisin Suomeen ja pääsi taas takaisin liigajoukkojen mukaan ja vastuut tuli sielläkin, niin auttoi kyllä paljon omaa peliä ja muutenkin loppukautta sitten pääsi vielä miesten kanssa pelaamaan ja muita tämmöisiä. Niin itseluottamuksella isoja hommia aina. Kaksi vuotta myöhemmin suurin osa mestaruusjoukkueen pelaajista pelaa liigassa ja muutama on päässyt pelaamaan myös NHL:ssä. Yhdessä voitettu mestaruus ja unohtumaton kokemus jättivät elinikäisen siteen nuorten pelaajien välille. Olen jäänyt elinikäisiä kavereita joukkueesta ehdottomasti. Paljon mun ikäisiä, tai meitä oli 301 ja sitten 00 ikäluokan pelaajia, ketä oli jo aikaisemminkin tuttuja, 99 hiukan. Kyllä me silloin niin kuin sen mestaruuden jälkeen niin kesällä nähtiin silloin ja sitten tietty niin kuin itselläkin jäänyt monta kaveria, joiden kanssa juttelee melkein päivittäin tai ainakin viikoittain kavereita. Ja sitten tietysti niin kuin aina kun nähdään jossain peleissä, pelataan vastakkain tai näin, niin käydään jutulla. Että on niin kuin jäänyt itsellä ainakin monta hyvää kaverisuudet sieltä, että ne on tosi tärkeitä ja hienoja juttuja. Kyllä, ainakin kun näkee, niin tulee ehdottomasti juteltu jossain tuolla Pohjois-Amerikankin puolelle, niin siellä tullaan. Kyllä aina jutellaan, kun nähdään ja välillä laitetaan jonkun kanssa viesti, mutta sille oli kyllä suht tuttu joukko ainakin noin 0-0-01 ikäiset. Sitten tietty 99 tuli muutama uusia tuttavuuksikin, että tietty ties aikaisemmin, mutta joukkue täynnä hyvin jätki oli kyllä ja varmasti se niin kuin siihen joukkuehenkeenkin auttoi, että hyvin tunnettiin toisemme ja oli aika helppo pelata ja vielä toisille me pelattiin, niin oli hienot kisat kyllä. Seuraavassa jaksossa Kasper Simontaival ja Robi Järventiä vierailevat Wisehockeylla.